Orinpään Sähkön pregame ja Kasper Leijon. Hyvää päivää. Päivää. Huomenna pelataan. Joo, täällä taas kotikentällä. Ollaan oltu niin vahvoja, niin voidaan taas jatkaa täällä. Kyllä. Haminan palloilijat, kyllä. Millä fiiliksellä? No itsellä on ainakin hyvä fiilis, että on mennyt nyt lähiaikoina todella hyvin nämä pelit. Niin. Sitä olisinkin kysynyt seuraavaksi, että mistä se nyt sitten johtuu, että onko, että Ruisrock kaiken muuttaa voi, vai mistä, nimittäin oot pelannut tosi hienoa pesistä tässä nyt pari peliä. No, kovin ne väittää, että se olisi se, mutta olen vähän löytänyt ehkä omasta mielestä semmoisen rentouden siihen ja turhan jännän pois, niin sen takia varmaan kulkenut vähän paremmin. Kyllä. Mitäs vastustajasta? Varmasti tässä kohtaa nyt keskitytään paljon omaan tekemiseen, mutta millainen porukka sieltä on tulossa huomenna vastaan? No nopea porukka sekin on, että jalkoja on ainakin kärjessä todella paljon. Ja kyllä ne, joku on ainakin siellä lyönyt aika hyvin, se rättö on ainakin lyönyt aika paljon ja kaikki muukin varmaan. Eli laadukas porukka. Joo, niin voisi sanoa. Alkukaudesta Haminasta haettiin, täytyy myöntää, että aika yllättävä voitto. No, voitto. Mitäs tarvii nyt tapahtua, että tämä temppu toistetaan kotikentällä huomenna? Ei päästä ekassa vuorossa sitä läpilyöntiä, mikä ollaan nyt päästetty varmaan jokaisessa pelissä tässä lähiaikoina, niin toi. Se voisi olla aika paljon, että sitä ei päästetä. Siinä on ihan oikeassa. Heitäpä vielä, ketä seurataan huomenna, niin omistako vieraista? Nostasin Paunan, että se nousee taas siihen ykköskärkeen, kun rupeaa olemaan jalat kunnossa. Ja vastustajasta, niin tuo Peltosen Elmo pääsee vanhalle kotikentällensä niin sanotusti, niin nostetaan se. Kyllä, ja tuohon vielä ekstra nostona, niin huomenna myös uusi LP-läinen Jouni Mäki kehissä, että varmasti häntä myös seuraamme. Kyllä. Suurella mielenkiinnolla. Kyllä. Hyvä, kohti huomista, kiitos Kossu. Kiitos.